Hyvää päivää. Jokis Mikko, terve. Sulla on tullut väriä paitaan näköjään sitten viime näkemä. No joo, mulla kävi tommonen, tiedä mitä, sieniä Prodiskuksia et oo syönyt, mutta sopimuksen sain sieltä ja iso kiitos heille tästä. Nyt on bagi täynnä uusia kiekkoja, niin käydään tutkimassa, miten ne menee. Yritetään ainakin. Ei muuta, perushomma. Ykkösväylä mullarilla ja muuten täysin. Jes, tsemppi. Ja Lemmenlaakso alkaa tämmöiselle suht iisillä 85:llä. Tuolla on tommonen käppi oikealla, mihin pitäisi osua ja sieltä se sit liukuu rinkiin yleensä. Oho! Oho! No nyt on. Sekin skippaa taas. Joo. Kymppi. No. Se onkin hyvä. Jep. Ai. No, paarilla. Jes! Kakkosväylä. Tää on tämmönen kiva Lemmenlaakso erikoinen, että heitetään johonkin metsään ja sitten heitetään pari kertaa metsään ja kyllä se korikin sieltä vastaan tulee. Juu. Se ei ihan jaksa sinne mutkaan asti, mutta paaria tästä nyt pelaa. Melkeinpä pokia pelaa. Hyvältä näytte. Joo. Päästiin läpi ja se joo, riittää ihan tällä ihan väylällä. Hyvä safety. Mulla tuli yllättävän hyvin tänne. Täältä aukesi kulma, niin katsotaan jos heitetään ensimmäiseen puuhun todennäköisesti. No se on täydellinen tästä. Ei haittaa mitään, se on helppo paari. Syvälle meni. Joo, stari taisi osua maahan ja kutata vähän sinne kulman taakse. Se näytti, että se olisi ollut täällä vähän samoilla paikoilla kuin minä. Joo, siis sanotaan, että on tyytyväinen tähän havaukseen, vaikka paikka ei ole paras, mutta nyt joo. Lähdetään vaan tuonne keskelle hakemaan ja jää liian lyhyeksi. No, mutta tulee keskelle. Meneekö se toiselle puolelle? Näin seiflattiin tosiaan keskelle väylää. Sitten tulee tuommoinen liian löysä. Täällä väylällä ihan normaali, että mennään puolelta toiselle. On. Kori näkyy siellä. Puttia ei ole, mutta lähestytään vaan. Juu, ei, se on erittäin hyvän tuolla. Mä muistan milloin mä oon viimeeksi ollut birdiputilla tällä väylällä, mutta vähän jännitti toi puuni ja tuli tommonen ranne. Rannesvingi vaan. Hyvä. Kyllä mä paarin otan tästä ihan aina. Ihan koska vaan. Mielellä. Jos ei joku ole käynyt täällä Lemmenlaaksossa, niin täällä otetaan luulot pois tähän alkuun. Toi kakkosväylä on ihan järkyttävä ja kolmosväyläkin on aika mielenkiintoinen. Tässä heitetään aika tiukka ränni alamäkeen ja tuolla missä näkyy tää skidi, niin sieltä sitten ihan hirveä ylämäki. Älä osu siellä. Ei osu. Välistä. Joo, ja kato tuleeko väylälle. Ihan täykkö. Tulee vielä vähän. Snadisti jäi, mutta kelpaa. On muuten hyvä. Ois, tulisiko takas? Näin. Viimeiseen puuhun, mutta oli hyvä. Joo, viimeisiin puihin osu, et muuten olisi ollut ihan täykkö tuolla keskellä. Ei siis, mä lähden tuohon rinteeseen, että sais sinne edes, niin on tyytyväinen. No ihan todella hyvin. Kelpaa. Mä ajattelin, että sä niinku tyyliin puttaat sen tohon. Ei, tällä seivailla. Joo, vähän jännittää toi puu tossa. Pitää ottaa tämmönen oikein leveä haara. Dessukäte. Mä mietin, että ylivakaampi vielä, mutta kyllä tää nyt saa riittää. Aika läheltä käytiin. Ja hyvät kikit. Nätti. Ei, kuvassa kyllä ei näe, mitä jyrkkä tää mäki on, mutta vähintään 45 astetta. Pitkäksi menee. Eikä, onneksi osu puuhun. Hyvä tsäkä, pitkäksi meni rullas siitä tähän näin. Joo, metrin lisää rollia, niin sit olisi keltu sieltä, mistä heitettiin.
Itse asiassa varmaan pidemmältäkin. Niin, sit tuolla pohjalla. Pitää hengittää välillä. Yeah! Kirkko. Ja väylä 4. 90 metriä kori saattaa näkyä. Näkyy tuolta välistä. Tää on tämmönen todella loivaa. No ei tää nyt enää hirveen loivaakaan enää, mutta antsaa tai sitten fore menee yleensä ehkä vähän metsän puolelle. Ei pidä ikinä. Ei ole huono. Ei. Se on ei. Tutilla. No tuli se sinne parinkymppiä. Pitää olla tutilla. Ihan ok. Mä oon nyt vähän huonossa paikassa kuvaamassa, mutta... Liian sisälle, mutta... Joo, vähän sisälle. Vähän reilu kymppi olisi. Joo. Ihan saamut. Haara putti. Ei ole suosikkeja. Ei ihan jaksa. Ei se huono ollut. Hyvän näköinen haku. No niin, sit aukee ihan snadisti tää. Mennään ylämäkeen. Nyt ei hirveän pitkä väylä. Mut on tosiaan pientä ylämäkeä, että pitää osua kuitenkin tohon käppiin, että pääsee sinne yrittämään. Ui. Tehän. Ei uin. Joo, pitää vaan käppiin osua. Osu. Täydellinen. Ja alas. Ja on hyvä. Näyttää säkö musta hommilta. Ihan hyvä päivä. Oh. Ei olla putilla, mutta koitetaan laittaa vaan alle. No jäi siihen vähän tekemistä. No eikä jäänyt. Ehkä 2 metriä. Kyllä. Mun avaus olikin tossa. Se oli ihan täydellinen. Ihan täydellinen. Easy money. Easy money. Tullaan kutosväylälle, heitetään alamäkeen. Reilu satane. Mutta en tiedä näkyykö kuvassa, mutta siellä on auttitikut laitettu vissiin tälle vuodelle. Niin älä heitä auttiin. Onko vähän... No en tiedä. Pysähtyisikö siihen? No joo, vähän vasuri. Mut pääsee putta. Ei, kyllä mä lähden tuolta. Hyse. Se on vajaa, mutta... Eikä ole kuin täykkä. Hirveen vajaa. Ihan jees. 5 metriä. Woo! Uskomatonta. Just eilen Mikolle sanoi, että mä oon niin huonossa kunnossa, että kehtaako hän edes lähteä pelaan. En mä tiedä, mitä sieniä mäkin oon vetänyt. -3, ei huono. Vittu, tää on pakko laittaa. Nyt on pakko laittaa. No kyllä. Keskellä. Keskellä. Nice. 148 sykkeet. Tässä vai? Käveltiin pieni ylämäki. Jep. Tekee hyvää. Huhhuh. Ja väylä 7 on 69 metriä. Enää tosiaan mitään maagisen pitkää on, mutta kyllä täällä puita riittää. Haasteellisempi rata kuin mitä mitat antaa olettaa. Ehkä vähän takamettää pitää haastaa, että liruu korille. Hyvältä näytte. Joo. Forella lähetään. Oi, ai. Puoli lähellä. Ei mene helpotkaan. Ei mene mikään. Huh, meinas ottaa alaraata. Oliko 3. putke? Oliko? Oli. Turkey. Älytöntä. No niin. Väylä 8. Palataan taas näihin melko tiukkoihin ränneihin. Ton mukaan 103 metriä, mutta tää taisi olla vähän pidennetty itse asiassa. Löyty tuonne vasemmalle syvemmälle tätä koria. Tää on kyllä aikaa vaikee. Pitäis uskaltaa heittää tommoseen pieneen hysseflippikulmaan just tosta koivunoihin.
On muuten nätti. Mene. Oi. Nice. Riittää. Jos se olisi mennyt korille, niin mä olisin voinut lähteä himaan kyllä. Että ihan älytä. Joo, erotteleva väylä. Ja kenellä on tuuri. Sinne vaan. Väylällä. Keskellä. Sieltä vähän lähti. Jyrähyksen myötä. Oi, pyhä syy. Eiku hetkonen, kori on tuolla nytteni tästä. Älä rollaa. Ui, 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 tulipa pitkälle. Mene yli. Siinä, hienosti. Hyvä. Yes. Joo, harmittavaa. Osu tuohon tuplakantoon vissiin tosiaan sulla, niin joutuu vielä buttaa. Sit kun vaan osais sen vielä, niin... No osaat. On tämmösiä... Sivuosumia, kyllä. Hyviä putteja, mutta ei ihan. Hyvä. Hyvä. Yhdeksäs väylä, aletaan olla puoli välissä. Ja... No, nää nyt on taas näitä, ei enää korit täältä näy, mutta 78 metriä ja tuohon käppiin vaan pienet feidit lopussa. Viime kerralla, kun täällä on käynyt, niin ottanut sisälinjaa tästä ihan vahingossa. Niin... Jos yrittää sitten ton oikeen reitin heittää. No vähän leveä. Te ei ole välttämättä huono. Kato, ihan kaikesta läpi. Nyt on tänään kyllä semmonen päivä, että kaikki menee. Ja alas. Ai hyvä, hyvä ground play sieltä. Se on hyvin, tippu nätisti. Ja sieltä. Noni. Hyvä pörö. Kerrankin. Päästikö me takas nolli? Ui! Ouch. No, se oli 2 senttiä oikealla. No niin, toivottavasti kuuluu noin jyrinne taustalla, on kiva. Ei olla ihan täällä ukkosessa vielä, mutta katsotaan. Kymppi väylä. Tason satku, eli siis yhden vajaa. Aivan. Pilli suora. Aika paha, jos osut mihinkään. Eli älä osu mihinkään. Nyt täytyy sanoa, että ollaan meikäläisen nemesisväylällä. Eli en lähde baariin pelaa tätä, vaan nelonen tai vitonen. Niin. Pelikirjabogi. Jep. Ui, varovasti. Taas semmonen, että mä oon kerran elämässäni ottanut tähän nostolle, niin tää on pakko pörö tästä lähtien. Ai, sattuko? Ei. Nyt koetellaan hermoja. Ei me. Kummalle puolelle mennään. Totta. Patent pending metsää vai jotain muuta oikeaan metsään? Ei ole iso käppi, mutta jos tuohon osuu, niin voisi olla aika. Joo. Ei se osu. Osu. Helposti. Aina on luottanut. Pelikirja. Nelonen muuttu, nosto kolmoseksi. Ihan jees, ei voi valittaa. Tämä on ehkä hankala tämmönen. Tekisi mieli heittää foreen, mutta tuo käppi on niin pieni. Tästä pitää vetää joku ranneputti sit vaan. Rystylä pääsee putille. Joo. Älä mene sinne taakse. Vähän pitkälle putille. Ja ohi koko vehkeestä. Pelikirja nelonen. Meidän silmät vähän valehteli. Mä katsoin, että se oli ihan nostolla, niin on siinä kuitenkin rehellinen joku 7. Ja jää. Ei ollut varma, mutta jäi. Kyllä. Väylä 11. 88 metriä. No, kori on taas tuolla jossain vasemmalle ja niin poispäin. Aika liukkaat on nyt nää tiit täällä metsässä. Täällä on mutaa kertynyt, omat kengät alkaa olemaan loppuun kulutettu. Itse mä heitän kyllä ihan paikalta. Joo. Taistelet mutaa tälle standstillille. Joo, pakko. En mä uskalla, toi on niin liukkaan näköistä. Mä tuun tänne, niin ehkä mä näen korinkin. Liian kaukaa. Ei välttämättä. Pieni hipsu, mutta... Jäi putille. On se siellä, on. Yllättävän lähellä.
Korkea hysse vaan. Ei haittaa muuta se tiiperit. Nice, nice. Täydellinen. Onko sieltä? Onhan sieltä. Levehaar. Ei ihan tää niinku optimi. Ei muuten todellakaan ole totta. Ei vitsi. On vähän tielle se puu. Aika hyvin sait siitä yrityksen kuitenkin. Vähän liikaa jerkkua. Mulla on muuten semmonen fiilis, että mä luotan. Mulla meni ihan luotto tohon. Puttiin vai? Joo. Hyvä. Jees, hyvin koitattu äsken väylä. Väylä 12 ja nyt ollaan vähän pidemmällä väylällä. Ja ei tää nyt oikeesti 117 niin kuin heitä, että ehkä tuota väylää pitkin, mutta mä en ole vielä itse kräkännyt, että miten päin tää pitäisi heittää, mihin tää pitäisi heittää, mitä tässä pitäisi tapahtua. Et mä oon yleensä täysin poissa väylältä. Aivan liian takana. On nätti. No meni yllättävän lähelle. Näytti, että se meni niin kuin takamettää kohti. Ei jaksa ihan pitää. Ei flipperi flipannut tarpeeksi. Vittu. Aika paha joukka. Jep. Jos pääsis edes jollain tavalla pois täältä, niin vois olla tyytyväinen. Siinä on se semmonen puolen metrin rakoni. Jää. Ei tiiä. Elämme jänniä aikoja. Puskosta päästiin hyvin pois ja onks tää kolmonen? Joo. Kyllä. Voi sanoa putin jälkeen taas, että hyvä yritys. Hyvä yritys. Ei mennyt varmaan. Varmat kaiveet. Ilmasta rahaa. Väylä 13. Tää on tänne keskelle mettään raivattu tämmönen kiva. Mikäli tähän semmonen heitto, että tee jotain ja jatka siitä. Joo. Tää on joo, kunhan nuhasee jotain tonne päin. Hyvän näköinen. Joo. Se on siellä kakkosringissä, mutta eipä se ainakaan syvällä metsässä. Ei tässä ole niinku mitään linjaa edes. Nyt aletaan ottaa taas lukema. Damn. Kyllähän nämä väylät vois joskus vähän helpomminkin pelata, mutta jos pääsee rinkiin, niin pitää olla tyytyväinen. Yksi taikuri heitto pitää aina. No se ei oo siinä. Moikku! Melkein rinkiin. Hyvät rollit. Ei jaksa. Pysähdy. Nyt mielellään tuohon koivuun ja siitä rollit, kun lähtee vähän yrittää koriin. Tai sitten mä heitän kokonaan vasemmalta ohi. Hyvän näköinen. Yksi hyvä putti elämään. Itse asiassa en mä voi tuolla heittää. Voit. Väylä 14. Nyt ollaan aika paljon pidemmällä väylällä. Tuossa lukee 283, mutta nyt en kyllä ihan usko, että ihan niin pitkälle tarvii mennä. Olisiko joku vähän reilu 200? Mutta reiluun alamäkeen ja aika blindinä tuonne kulman taakse, että olkaa tarkkana, että siellä ei ole ketään. Ja opetahan löytyy. Ja aivan keskellä jontkaa. Moikku. Osui johonkin puuhun, että nyt Jokisen Mikko ja täydet hanat. Ei tuu täysin. jos me heitä täysin, niin se ei pitkälle lennä. Hyvin ottaa tuuli ja autissa ollaan. Ei kun osu puuhun. On varmaan pelissä. Jännä nähdä. Joskus on tiedättekö näitä päiviä, että heität aivan niin kuin perseeseen ja ollaan sisällä ja tässä on vielä aukko korillekin päin. Nice. Tarpeeksi kulmaa ja hyvät loppufadet. Jos joskus käy tuuri, niin se pitää kyllä ottaa. Voi pojat. Se on ihan putilla. Vähän meni liian pitkäksi, niin joudutaan seiftaamaan. Huomataan, että taas seiftataan keskellä.
On se keskellä. Kerrankin. Kori on tuolla oikeassa laidassa. Ei taas näy kuvissa. Älä osu. Just sen verran on. Huono. Vähän oli huono. Tää on näitä paikkoja, missä ei halua olla. Mistä ei halua putata. Joo, vaikea antsapetti. Kuoli hyvä. Ei se huono. Ei se huono. Vielä hakuja. Ja 15. Seuraava par 4. Tässä jotain muutoksia oli ilmeisesti tullut joskus. Mutta avaus tonne aukeelle. Ei tarvii lähteä rykimään minnekään hirveän pitkälle. Ja sieltä sitten tonne niin kuin ensimmäisen tasanteen vasemmalla puolella on sitten koripaikka. Ihan täydellinen. Ihan täydellinen. Hyvä veri näin. Nyt jos saas vähän. Älä. Tule. Ei tule. Mene läpi. Joo. Voi olla tuolla aika syvällä. Joo. En ole varmaan tätä koripaikkaa ikinä heittänyt, niin pitää arvioida, että mitä pitäisi tehdä, niin katsotaan miten lähelle me päästään. Meni ehkä vähän kauas. Täällä me taas ollaan. Ei vitsi, tuo on niin lähellä tää koivu. Minne taivaalle? No, ei se huono ollut. Ei, kohta nähdään missä ollaan. Vähän arvioi väärin, nyt ollaan hirveän takana. Tää nyt on ihan hirveän hyviä nää niinku linjat. Pistetään tosta välistä semmonen kiekon pystyssä menee. Vittu just. Ui. 149 sykkeet tällä hetkellä. Huhuja. Joo, nää on vähän rankkoja nää mäet täällä. Vähän. Tavallaan niinku helppo rata muuten, mutta muutama ylämäki on niinku pistetty aika tiukasta. Joo. No, ei ole montaa väylää jäljellä. Nyt ollaan 16. Tämän mukaan 112 heitetään aika roimaa alamäkeä. Korja nyt ei tietenkään näy, mutta tuosta puitten välistä. Ja loiva vasuri feidi sinne vielä, niin se on hyvä. Älä osu sinne. Nyt on nätti. Ei osu sinne. Jäs. Se jäi johonkin neloseen. Hyvä. No niin, sykkeet on laskettu alas. Enää mennään 105 vaan, niin tämä on ihan sopiva. Joo, pystyy heittämään. Ui, mä katsoin, että se oli jo tosta käppistä ohi. Joo, vähän vajaa. Joo. Kelpaa. Hyvä. Näin. Mennään viimeiselle par neloselle, joka on se. Ja viimeiselle par neloselle, joka on 145 pitkä. Tässä on käytännössä suht helppo neppi tonne 70-80 metriä. Sitten on taas vaihteeksi semmoinen pystysuora ylämäki. Että saadaan vielä kerran Mikon sykkeet ylös. 5x5 ala tyyliin se sviitti tuolla. Jonnekin sinne. Siellähän se on jossain. Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Joo, vähän sisällä, mutta varmaan ihan hyvä. Se on varmaan siinä alemmalta asanteella. Joo, siihen mä yleensä tähtää sen. Joo, tää on kyllä mielenkiintoinen heitto. Tarpeeksi lujaa vaan. Ja takas. Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Voisi olla tyytyväinenkin joskus. Onneksi ei ole 30 astetta lämpöä, niin hyvin hakka. 144. Se on noilla pulssilla hyvä lähteä puttaan.
Oliko, onhan se yli 10. Se on siellä. Onpa miellyttävä asento. Jes, päällä 18, par 3, 70 metriä. Pilli suoraan alaspäin. Joo, ei ole mitään taikatemppuja. Hei, Semi tsemppii viimeisellä. Kiva ollut pelata taas. Joo. Haastaa tuommoinen tiimipelaaja tänne. On vähän Älä siellä mene. Ja tulee takas. Puun kautta. Älä... Ai, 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 ai. Vähän meni. Ollaan syvällä. Ollaan ehkä syvällä. Tässä on tullut näytettyä tämän Lemmenlaaksa nämä kaksi puolta kyllä. Tämä periaatteessa on vaikea, mutta sitten kun se vähän osuu johonkin, niin vikalla väylälläkin voi olla vielä tekemistä. Muuten sitten niinku yhtään mitään. Paita näkyy sua. Paita. No niin, väylällä ollaan. Ai, ai. Kato, että semmonen highlight se loppuu. Oli, se olisi ollut niin loistava. Joo, olisi ollut hyvä. Lyö lopputekstit rullaamaan. Noni, nyt. Noni, viime hetken tarkistukset on tehty. Mitäs meidän tuloskirja näyttää? No siis taisi tuli tosi tasainen, että jätkä heittää -9. Onneksi olkoon ja mä päädyin +3, että okay. Siinä on muutama heitto ero, mutta ei paljon. Kiitos Mikko. Ei mitään. Oli mukavaa. Jes, palaamme astialle. Palaamme. Jes, moro.